Siberiassa. Ai joo, okei. Joo. Joo, joo, kyllä, täällä sataa vettä. Joo. Tervetuloa. Ja Anita? Moi. Moi, mitä kuulla? Kiitos, hyvä. Entäs sinulle? Kiitos, kiitos, hyvä. Joo. Me opiskellaan tänään tätä, mitä sä tykkäät tehdä. Ymmärrätkö, Anita? Do you understand? Ja mitä sä tykkäät tehdä? Tämä. Mitä sä sinä tykkäät tehdä? Mitä sä tykkäät tehdä? Joo. Ymmärrätkö? Do you understand this? Mitä sä tykkäät? No, okei. Joo. Joo. Tykätä, like. Like. Okei. Okay. Okay. Joo. Sinä. Okay. Joo. Mitä? What do you like to do? Tehdä. Joo. Okei? Okay. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Okay. Mitä sä tykkäät tehdä? Joo. Nikolai, tervetuloa. Ja mä laitan sun mikin nyt. Ei onnistu. Joo, kiitos. Kyllä. Okei. Okay. No niin. Anita? Yes. Joo, tämä. Lukea. Joo, okay. Lukea. Okei? Okay? Okei. Okay. Joo, lukea, kyllä. Minä kirjoitan. Kirjoitan. Yeah. Lukea. Joo. Lukea. Voisitko, Anita, lukea nämä? Joo, lue. Sorry. Lue. Tämä, lue. Tämä, lukea. Joo. Ma. Lue. Mä. Mä. Harrastan. Okei. Okay. Lukemista. Hyvä. Lukemista. Joo, lukemista. Mä tukkaan lukia. Tykkään. Tukkaan lukia. Hello? Joo. Mä tykkään lukea ja mua. Mua kiinnostaa. Kiinnostaa. Kyllä. Lukiminen. Joo. Kirjallisuus. Okei. Okay. Kirjallisuus. Kyllä, kyllä. Eli lukea, mä tykkään. Mä tykkään lukea. Joo. Anita, tykkäätkö? Tykkäätkö sinä lukea? Tykkäätkö sinä lukea? Tykkäätkö sä lukea? Can I read? Kysymys. Question. Tykkäätkö sinä lukea, Anita? Joo, ei? Mä tukkaan lukea. Okay. Kyllä, joo. Aivan oikein, kyllä. Just right. Mä tykkään lukea. Joo. Mä tykkään lukea. Entä Valeria? Tykkäätkö sä lukea? Joo, mä tykkään lukea paljon. Joo. Mä luen paljon, kyllä. Tykkään lukea. Entä Nikolai, tykkäätkö sä lukea? Joo, mä tykkään lukea. Joo, tykkään. Kyllä, kaikki tykkää. Kaikki. Anita tykkää lukea. Nikolai tykkää lukea ja Valeria tykkää lukea. Minäkin tykkään lukea, kyllä. Joo. Tämä lukea, okei. Okay. Valeria? Mikä sana? Piirtäminen. Piirtää, joo. Kiitos, kyllä. Piirtää. Ymmärrätkö, Anita?
Pirta. Mä tukkaan Pirta. Joo, okei. Okay. Ymmärrätkö tämän, Anita? Do you understand Pirta to draw? Anita? Okay. Sen huomioitti. Joo, okei. Okay. Nikolai, sinun... Kyllä, kiitos. Joo, Mikki. Vähän häiritsee. Kyllä, okei. Okay. Piirtää. Voisitko lukea, Anita? Lue kaikki. Mä harrastan. Lue. Mä harrastan piirtämistä. Okei. Okay. Mä tukkaan piirtää. Tukkaan piirtää. Piirtää, joo. Mua kiinnostaa. Joo. Piirtäminen. Okei. Okay. Maalaaminen. Kyllä. Kuvataida. Joo. Maalaaminen, painting. To paint, painting. Kuvataide, art. Anita. Okay. Joo. Tykkäätkö sä? Okei, okay, sorry. Kuvataida is art? Joo. Okei, kyllä. Tykkäätkö sä piirtää ja maalata, to paint? Tykkäätkö okay. sinä, Anita? Tykkäätkö? Okay. Joo, ei. Tykkäätkö piirtää, maalata, to paint? Joo. Maala. Okei. Maalaminen. Hello. Mä kuulen mitään nyt, miksi en tiedä. Joo, kuuluuko mua? Ei. Netti on huono. Kuuluuko, Valeria? Kuuletko mua? Joo, okei. Okay. Joo, netti on huono, koska sä on huono. Okei. Okay. Joo, Anita tykkää. Joo, tykkää piirtää, if I understood right. Joo, okei, yes, tykkään, joo, tykkään, kyllä. Entä Valeria, tykkäätkö sä piirtää? Nyt mä en tykkää piirtää, mutta kun minä olin lapsi, mä tykkäsin siitä paljon. Tosi hyvä, joo. Kyllä, ja hyvin puhut, kyllä. Joo, nyt mä en tykkää. Mm. Joo. Nyt mä en tykkää. Joo, en tykkää piirtää. Mutta lapsena, Valeri. Joo. Kun minä olin lapsi, okay. Mä tykkäsin siitä paljon. Joo, kyllä. Kun olin lapsi tai lapsena, joo. Mm-hmm. Okay, sama kiitos. Juttu. Kyllä, lapsena tykkäsin. Kiitos. Hyvä. Nikolai, tykkäätkö piirtää? En tykkää. En voida piirtää. Okei, okay, en osaa. En osaa. En osaa. Joo, mä en osaa. Mä... En osaa piirtää. Joo. I don't know how to do it. I can't. Joo. En osaa piirtää. Kyllä. Kiitos. Joo. Ja tämä. Ei piirtää, ei lukea. Valeria, tämä. Mä en muista. Kato. Tehdä. Käsityö.
Joo, kyllä. Tehdä käsitöitä. Mm-hmm. Joo, tehdä käsitöitä. Tehdä käsi. Anita, käsi. Käsi ja työ, work by hands. Okay. Käsitöitä. Joo. Okei. Okay. Anita, tykkäätkö? Onko hyvä vai ei? Tykkäätkö tehdä käsitöitä? Oh, yes. Joo. Joo. Yeah. Joo. Lue tämä. Mä tykkään tehdä käsitöitä. Okei. Okay. Joo. Anita tykkää tehdä käsitöitä. Anita tykkää piirtää. Anita tykkää lukea. Joo. Kyllä. Valeria, tykkäätkö sä tehdä käsitöitä? Minä en tykkää käsitöitä. Tehdä. Joo, tehdä käsitöitä. Käsitöitä, mutta minä pidän piirtämisestä, koska viime vuonna löysin internetistä piirustuskurssin ja hyvin opettajan kanssa minä voin kauniisti. Okei. Okay. Joo, opiskeletko verkossa, internetissä? Verkossa, internetissä. Okei. Okay. Okay. Kyllä, kyllä. Se on tosi kiva. Tosi kiva. Superhyvä. Joo. Kyllä. No entä Nikolai? Tykkäätkö tehdä käsitöitä? En. Mä en osaa käsitöitä. En tykkää. En tykkää. En tykkää. Miksi, Nikolai? Miksi sinä et tykkää tehdä käsitöitä? Koska mä en osaa. Okei. Okay. Joo. En osaa. Mä en osaa tehdä käsitöitä. Joo. Kiitos. Anita, ymmärrätkö? Do you understand? En osaa. No? Joo. Yes. Okay. So when you don't know how to do it, joo. Mä en osaa. Kyllä. Ehkä Rikku. Riku, moikka. Riku? Moikka. Joo. Mitäs käsityöt? Tykkäätkö sä tehdä käsitöitä? Mä ei tulekaan, koska mulla ei ole aikaa. Okei. Okay. Joo. No time. Ei ole aika. En tykkää. Kyllä, kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Anita, lue tämä. Tehdä. Joo, okei. Okay. Tehdä käsitöitä. Joo, tämä. Piirtää. Okei. Okay. Lukea. Lukea, joo. Lukea, kyllä. Minä lukea. Mitä minä teen? Minä. Valeria, apua, Anita, joo. Minä luen. Luen, kyllä. Joo, minä luen, mä luen. Luen, joo. Tämä ei. Luen, joo, ei. Mä luen. Piirtää. Valeria, minä. Piirrän. Hyvä. Piirrän, joo, RTRR, piirrän, kyllä, mä piirrän, oho, nyt, joo, piirrän, kyllä, tehdä, minä, teen, joo, minä teen, mä teen käsitöitä, onko kyllä. Se? Henkilövartalo, ei? Vahva ja minä en muista. Ei tarvikaan. You don't need to remember. Ei tarvi. On hyvä muistaa vain, että okei, mä teen. Joo, hän tekee. Joo, ei tarvi sääntöä, ei tarvi kielioppia. Okay. Kyllä, ei tarvi, koska sitten... Pää kipeä.
Kyllä, ainakin mulla pääkipiä sitten. Oh, ei, kielioppi, grammar, no. Ei, kiitos. Kyllä, okei. Tämä. Pelata, to play, pelata. Mm-hmm. Jalka. Jalka, tämä leg, jalka. Pallo. Jalka, palloa. Joo. Tykkäätkö Anita pelata jalkapalloa? Joo. Ei. Sori? Ei. Ei. Miksi? Vai? Jalkapallo. Joo. Jalkapallo. Joo, ei. En. Ei. Joo, puhu. Mä en tykkää. En tykkää. Joo. Mä en tykkää. Mitä? Mitä tehdä? Pelata. Tykkää pelata. Pelata, joo. Jalka. Jalkapallo. Jalkapalloa, joo. Jalkapalloa, kyllä. Entä sun mies, Anita? Sinun mies. Husband. Yeah. Mä tukan pelata. Ai, oh, Riku, sinä yes. olet Anita mies. Okei, okei. Okay. Joo, hauska tutustua. Kyllä. Tykkäätkö sä, Riku? Joo, mä tukan jalka. Okei, okay. Sä tykkäät pelata jalkapalloa. Anita? Yes. Joo. Riku, sinun mies. Sinun mies tykkää. Tykkää. Joo, pelata jalkapalloa. Kyllä. Anita ei tykkää. Entä Nikolai? Nikolai, tykkäätkö sä pelata jalkapalloa? Uh-huh. Joo, mä tykkään pelata jalkapalloa. Okei. Okay. Joo. Pelaatko joka päivä? Every day. Pelaatko sitä joka päivä? En joka päivä. Okei. Okay. Joo. Maanantaina keskiviikkona. Okay. Kaksi. Perjantaina. Ja perjantaina. Kolme kertaa viikossa. Joo. Nikolai, kolme kertaa. 3 times a week. Joo. 3 kertaa viikossa. Kyllä. Okei. Okay. Valeria, jalkapallo? Mä en tykkää pelata jalkapalloa. Entä lapsena? Pelasitko minulla sä? Ei ole lapsia. Ei kun sinä, lapsena, sinä. Olin... Okay. Anteeksi. En tiedä, miten sanotaan. I didn't like it. Okei, okay, joo. En tykännyt. Joo, en tykännyt. Joo, en tykännyt pelata jalkapalloa. Kyllä, joo. Lapsena, kun minä olin lapsi, pieni, mä kyllä pelasin. Pelasin jalkapalloa poikien kanssa. Joo, kyllä. Mutta nyt en pelaa. Joo, okei. Okay. Mikä sana? Lukea ei, piirtää ei, pelata jalkapalloa ei. Jookata, kyllä. Anita. Jookata, joo. Jookata. Okei. Okay. Anita, tykkäätkö sä jookata? Jookata. Joo. Onko hyvä vai ei? Mä tykkään jookata. Okei, okay. Joo. Mä tykkään. Mä tykkään jookata.
Tykkäätkö sä joogata kotona? Home? At home? Joo, okei. Kotona, kyllä. Kotona. No entä Riku, sun mies, Anita? Tykkääkö Riku joogata? Riku, joo, ei? Anita? Joo, tykkää. Riku tykkää. Joo. Likes. Okei. Jalkapallo ja jooga. Kyllä. Valeria, tykkäätkö sä joogata? Joo, mä tykkään joogata. Okei. Kotona, ulkona? Joo, kotona. Kotona, joo. Ulkona ei. Ei. Joo, kyllä. Ihmiset, ulkona ihmiset. Ehkä, maybe, ehkä ei ymmärrä. Kastelivat. Joo, ei ymmärrä, eivät. Joo. Kyllä, koska joo, ne katsoo tai katselee. Joo. Mitä? Ai mitä? Mitä Valeria tekee? Kyllä, kyllä. Okei. Ja tämä, pelata jalkapalloa, ei. Joogata, ei. Anita? Mä tukkaan pelata tennistä. Tykkäätkö? Onko hyvä? On. Okei. Joo. Minä en osaa. I don't know how to do it. En osaa pelata tennistä. Joo. Kyllä. Entä Valeria? Tennis? Ei, mä en tykkää pelata tennistä. Okei, osaatko? Osaatko? Mä en osaa. Okei, en tykkää pelata tennistä. Enkä osaa sitä. Joo, enkä osaa sitä tennistä. Kyllä. Joo. Kaksi Valeria. Joo, toinen Valeria. Tykkäätkö pelata tennistä? Minäkin en osaa pelata tennistä, mutta minä olen aina halunnut opiskella. Ei. Okay. Hyvä. Tennistä, joo. Joo, kato. Minäkin ei. Negatiivinen. Minäkään en. Really? Osaa. Joo. Minäkään en osaa. Minäkään en osaa pelata tennistä. Kyllä. Joo. Minäkin osaan. Osaan. Joo. Minäkään ei. En osaa. Negatiivinen. Okei? Okay? Kiitos, se oli hyödylliseltä. Uusi juttu. Kyllä, uusi asia. New thing. Kyllä, minäkään en osaa pelata tennistä. Riku, osaatko pelata tennistä? Minäkään en osaa, mutta mä osaan sulkapalloja. Sulkapallo, okei. Okay. Joo, pelaan ja osaan. Osaan pelata sulkapalloa. Kyllä. Joo. Kiitos. Hyvä. Okei. Pelata tennistä, joogata, pelata jalkapalloa. Hyvä. Okei. Tämä. Valeria. Joo. Mikä sana? Se on juoksu. Lukea ei. Pelata tennistä ei. Juoksuminen. En kuule. Anteeksi. Se on juoksuminen. Kyllä. Verbi. Juoksua. Juosta. Juosta. Joo. Juosta, kyllä. No, onko se oikein, minä juoksen, sinä juoksen? Kyllä. Minä juoksen, joo.
Joo, juosta, kyllä. Niin. To run, Anita, juosta. Okay. Joo, mä juoksen. Juoksen, kyllä. Pieni, jos, mitä, hitaasti, slowly, joo, juokset, slowly, ei noin, joo, juokset hitaasti, joo, suomalainen puhuu, mä käyn lenkillä, joo, eli ei, miten mä voin selittää, eli sinä juokset slowly, hitaasti, joo, like jogging. On, se on mennä kävelen, sama merkitys, joo. Käyn lenkillä, kyllä, kyllä, joo, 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 kyllä. Urheilu, sport, Anita, urheilu, joo. Tykkäätkö sä juosta, urheilla? Anita? Joo. Joo, on hyvä, kyllä, joo, tykkään. Puhu, mä? Tykkään, joo. Pelata. Juosta? Ei, juosta. Okei, okay. Juosta. To run. Joo. Okei, okay. Tykkään juosta, kyllä. Kyllä. Mä tykkään juosta. Mä tykkään. Tykkään urheilla. Joo. Urheilu, sport. Okay. Joo, tykkään urheilla, kyllä. Anteeksi, voisitko sinä kirjoittaa verbi lenkillä, like jogging? Joo, kyllä, pieni hetki, mulla on tässä yksi kirjain, noin. Tykkään urheilla, pakko kirjoittaa uudestaan, odota. Mä tykkään urheilla. Joo. Mä tykkään käydä lenkillä. Joo. Tykkään käydä lenkillä. Okei. Okay. Tarvitsenko minä käytä tämä nämä verbit yhdessä, käydä lenkillä. Joo, lenkillä ei ole verbi. Lenkillä ei. Joo, käydä on verbi. Joo. Like jogging. Kyllä, like jogging. That is, it is, kyllä. Käydä lenkillä, joo, kyllä. Lenkillä, kyllä, ja yhdessä. Tämä, together. Tämä ja tämä yhdessä, joo. Kiitos. Eli käydä lenkillä, sinä puhut, kyllä. Tykkään käydä lenkillä, joo. Verbi, lenkeillä, Valeria. Joo. Sitten ei käydä. Lenkeillä. Lenkeillä. Voisinko minä sanoa, että minä lenkillen, ei? Kyllä, joo, kyllä, joo, mutta suomalainen yleensä sanoo, mä käyn, joo, mä käyn lenkillä, mutta sinä kyllä voit sanoa lenkeilen, miksi ei, joo, lenkeilen, joo, kiitos, kyllä, okei, okay. Tämä. Lukea ei. Anita? Joogata ei. Mikä? Piirtää ei. Joo. Joo. Käsi. Töitä. Joo. Okei? Okay? Okei. Okay.
Jo, tehdä, to do, to make, to do, tehdä, käsi, töitä. Jo, jo. Tehdä, käsi, töitä. Okei. Okay. Ja tämä? Tämä? Ei. Ei. Okei. Okay. Mikä maalata? Joo. Ja maalata. Piirtää. Maalata. Maalata. Kyllä. Kato. Look. I can show. Piirtää. Piirtää. Sulla on tämä. You have like this. Tämä. Kynä. Värikynä. Joo. Tai tämä. Piirtää. Joo. Ja sitten maalata. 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 Odota. Eikö täällä mitään? On. Joo, kato, Anita. Maalata. Sinulla on nämä. You have these, you see? Do you see? Joo. Okei. Okay, okay. Yes. Maalata. Joo. Maalata kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Oho. Vaikka. No niin. Maalata. Maalata. Tykkäätkö sä maalata, Anita? Maalata. Ei. Okei. Okay. Puhu. Mä en. Tykkää. Joo. Maalata, kyllä. En tykkää maalata. Joo. Mutta sä tykkäät piirtää, niinkö? Piirtää. Joo, piirtää, kyllä. Puhu. Mä tykkään piirtää. Joo, hyvä. Mä tykkään piirtää. Joo, kiitos, kyllä. Hyvä. Okei. Tämä on leipä. I love it, rakastan. Rakastan leipä. Joo, leipä. Ja leipoa. Leipoa. To bake. Leipoa. Joo. Leipoa. Tykkäätkö, Anita, leipoa? To bake. Cakes. Your. Okay. Yes. Tykkäätkö sinä? Do you like? Oh, like, tykkään. Joo. Puhu. Mä tykkään leipoa. Joo. Tykkään leipoa. Joo. Hyvä. Mä näytän. Eli sinä leivot esimerkiksi kakkuja. Leivotko kakkuja, Anita? Joo. Joo. Kyllä. Kaunis. Beautiful. Joo. Kaunis kakku. Kyllä. Joo. Mä leivon kakkuja. Kakkuja. Joo. Yksi kakku. Kakkuja paljon. Joo. Kyllä. Kakkuja. Joo. Minä leivon kakkuja. Okei. Sano. Kuhu. Sano. Minä leivon kakkuja. Kakkuja, kyllä. Okei, hyvä. Entä Valeria? Osaatko leipoa, Valeria? Mä en osaa leipoa. Okei, joo. Ostaatko kaupasta? Shop? Joo. Joo. Mitä ostat kaupasta? Kakkuja? Mä ostan kakkuja, leivos. Leivoksia? Leivoksia ja... Leipä. Leipä. Keksiä.
Joo. Joo, joskus keksi. Kyllä. Mulla tyttö, mun tyttö, 18 vuotta vanha, joo, leipoo. Oh. Leipoo kotona. Hyvä. Kyllä. Joo, tosi hyvä. Joo. Hän leipoo, minä syön. Nam nam. Kyllä. Ymmärrätkö, Anita? Do you understand? My daughter, joo, mun tyttö, leipoo. Bake, okay. Bakes. Joo, leipoo, kyllä, kotona. At home. Ja äiti, mom, ei. Ei osaa. Joo. Ei, mom. Äiti, minä, en osaa leipoa. Joo, tyttö, kyllä. Tyttö, mun tyttö osaa. Okei. Okay. Aha, seuraava, next. Tämä, okei. Okay. To spend time, viettää aika. Viettää, ymmärrätkö Anita? To spend time. No? Ei? Ei. Riko apua. Viettää aikaa. Onko Riko täällä? Riko? No. Viettää aikaa. Okei. Okay. Moi. Kuuletko? Nyt? Ymmärrätkö, Anita? Viettää aikaa. Joo. Spend time. Joo, joo. Englanniksi, joo. To spend time. Okei. Okei, okei. Viettää. Riku, joo? Joo, joo, joo. Viettää. Joo, viettää aikaa. Okei. Okei. Varatko? Joo. Kiitos. Kyllä. Kiitos. Joo. Joo. Perhe. Anita. Perhe. Joo. Family. Sinä ja perhe viettää aika. Tykkäätkö? Joo. Tykkäätkö viettää aikaa sun perheen kanssa? Joo. Puhu. Mä tykkään. Mä tykkään. Tykkään. Viettää aikaa. Aikaa. Family? Perhe. Joo. Mun. Ah, okay. Mun perhe. Because you don't spend time with my family. Okay. Joo, kyllä. Mun perheen. Mm-hmm. Perheen. Okay. Kanssa. With. What is the meaning of kanssa? Joo. Kanssa. Tämä. Ah, with, okay. Joo, kanssa. Yeah. Mun perheen kanssa, kyllä. Okei. Okay. Tässä on Anita. Anita tämä. This girl, Anita. Joo. Yksin. Yksin, Anita. Yksin. Joo. Tykkäätkö viettää aika sinä yksin? To be. No, okei. Okay. Ei, no. Joo. Puhu. Mä. Mä en. En. Tukkaan. En tykkää. Okay. Viettää. Aikaa. Yksin. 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 Okay. Joo, yksin. Kyllä. Okei. Okay. Tässä on Anita ja Riku. Joo, okei. Okay. Tykkäätkö? Tykkäätkö sinä viettää aikaa sun puolison mies, husband? Joo, sun puolison. Miehen kanssa. Miehen kanssa, okei. Okay. Joo, tykkäätkö? Do you like? Joo. Joo, puhu. Joo.
Ma? Ma tukan. Okay. Vieta aika. Kyllä. Mun miehen kanssa. Kyllä, mun miehen kanssa. Joo, kyllä. Ravintola, Anita. How to say in English? Restaurant. Yes. Ravintola. Okay. Joo. Okay. Joo, joo. Kyllä, joo. Leffa, cinema, maybe. Joo. Leffa, ravintola, kyllä. Joo. Teatteri, museo. Joo. Kyllä. Okei, okay. Okei. Okay. Joo, ja ystävä, friend. Ystävä. Joo. Tykkään. Okei. Viettää aikaa. Okei. Mun. Mun. Ystävien. Ystävien. Ystävien kanssa. Ystävien kanssa. Joo. Kyllä. Riku. Riku. Terve. Joo. Riku. Joo, moi. Ystävä ja kaveri. Että joo. Voit selittää, että tuota, on ero. Joo. Joo. Että ystävä on... No, ymmärrätkö sä eron? Joo. Joo, joo. Mä selitän. Kyllä. Sä voit sanoa Anitalle, että kuka on kaveri ja kuka on ystävä. Joo. Kaveri on anglikilta. Ystävä on anglikilta. Okei. Okei. Joo. Ystävä. Close. Joo. Joo. Ystävä. Joo. Ja kaveri. Kyllä. Ystävä. Yksi. Kaksi. Kavereita paljon. Anita. Joo. Hän on riirintää, mutta on kaveri. Kyllä. Kaveri. Joo, kaveri. Facebookissa paljon kavereita. Joo. Ja yksi, kaksi, ystävä. Kyllä. Onko sulla ystäviä, Anita? Do you have friends? Ystävä. Yksi, kaksi. Kaveri. Kavereita paljon, okei. Okay. Joo. Ystävä, ei, yksi. Yksi ystävä. Riku on sinun ystävä, Anita. Joo. Riku. Joo. Joo. Kyllä. Riku on sinun ystävä. Joo. Okei, okay. Kavereita paljon. Joo. Kavereita. Kavereita paljon, kyllä. Joo. Hyvä, okei. Okay. Valeria? Joo. Joo. Kerro, kenen kanssa sä tykkäät viettää aikaa? Mä tykkään viettää aikaa mun perheen kanssa ja ystävien kanssa. Ja ystävien kanssa. Onko sulla paljon ystäviä? Minulla on 5 ystäviä. 5 ystävää? Viisi ystävää, joo. Okei, okay. Joo. Kyllä, paljon. On paljon. Joo. Entä yksin? Tykkäätkö sä yksin olla? Joskus mä vietän aikaa yksin. Miksi? Koska mä haluan rentoutua yksin kotona. Okei, okay. Joo. Kyllä, sä et jaksa enää. Joo. Mitä suomalainen sanoo, että mä en jaksa. En jaksa, eli ei ole voimaa. Strengths? No strengths anymore. No, ei. En jaksa. Voisitko sanoa venäjäksi? Voin, kyllä. No, silniet. En jaksa. Joo. En kiitos. Jaksa, kyllä. Joo, joo. Okei. Okay. Ehkä väsynyt tai et väsynyt. Joo, ei jaksa.
Kyllä. Mä sanon olen en jaksa tai vain en jaksa. Mä en jaksa. Mä en jaksa. Joo. Mä en jaksa mitään. Mm-hmm. En jaksa mitään. Joo, kyllä. Suomalainen sana. Usein. Joo, joka päivä. En jaksa. Kyllä. Joo. Entä sun mies, Valeria? Sun mies tai poika? Minulla ei ole miestä. Ei ole miestä, kyllä. Joo. Entä toinen, Valeria? Minä olen eronnut. Okei. Yksin? Tykkäätkö sä viettää aika yksin? Joo, minä tykkään vietän aika yksin. Kyllä. Joskus minä vietän aikaa mun perheen kanssa. Joo, kyllä. Onko sulla lapsia? Ei. Lapsi? Ei, okei. Okay. Entä kavereita, ystäviä, Valeria? Joo, minun paras ystävä asuu Suomessa. Suomessa, okei. Okay. Onko suomalainen? Ei, venäläinen. No. Kyllä. Onko sulla vain yksi ystävä? Paras, joo. Ja paljon kavereita? Joo, paljon. Kyllä. Ja tämä on luotettava. Luotettava. Ymmärrätkö? Ei. Luotettava, paras ystävä. Надёжный. Luotettava. Joo. Luotettava ystävä. Paras. Hyvä. Kyllä. Trustable. Mitä, Riko? Trustable. Ingrat, luotettava. Luotettava. Joo, ehkä. And reliable, maybe also. En tiedä. Joo, okay. Mutta luotettava on hyvä. Mies, Riku on luotettava. Ja nainen, vaimo, Anita on luotettava. Joo, ja ystävä on luotettava. Se on superhyvä. Luotettava. Okay. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Okei. Mennään eteenpäin. Joo. Okei. Rentoutua. Rentoutua. Relax, Anita. Okay. Joo. Tykkäätkö sä rentoutua? Rentoutua. Joo. Tykkäätkö? Do you like? Tykkäätkö rentoutua? Mä tykkään rentoutua. Joo. Sinä voit lukea kirjaa. Maybe. To read? Okei. Okay. Maybe. Joo. Okei. Joo, rentoutua. Kyllä. Mm. Joo. Valeria? Tykkäätkö sä rentoutua? Joo, mä tykkään rentoutua paljon. Joo, mitä sä teet? Esimerkiksi iltaisin joskus mä juon viiniä. Okei, joo. Vain juon. Joskus, kyllä. Juon joskus, sometimes, joskus. Punaviiniä. Punaviiniä. Red wine, joo. Punaviiniä, joo. Illalla, evening, in the evening, illalla, joo. Ja rentoudun. Joo. Kyllä. Työn jälkeen. Joo, työn jälkeen. Entä tanssi? Tanssitko? Mä en tykkää tanssia. Okei, okay. Joo. Disko? Baari? Joo, joskus mä käydä baarissa ystävien kanssa. Joo. Joskus käyn baarissa. Baarissa. Mun ystävien tai yksi ystävän kanssa. Mm-hmm. Joo. Kiitos, Anita. Anita, punaviini. Mm-hmm. Red, punainen, red wine. Sinä juotko? Uh-uh. Ei. Ei. Okei.
Puhu. Mä en. Mä en juon. Hyvä. Mä en juo. Puna. Puna vinia. Hyvä. Joo. Mä en tykkää. I don't like. Joo. Mä en. Puhu, puhu. Mä en. Juo. Ah, okei. Okay. Puna vinia. Mä en. Tykkää. Juoda. Okei, okay, to drink. Juoda. Juoda. Puna vinia. Puna vinia, kyllä. Joo. Water, Anita. Vesi, vettä. Oh, juice, vettä. Joo, water. Joo, vettä, kyllä. Puhu. Mä tykkään. I like. Mä tykkään. Juoda. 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 Vettä. Water. Vettä. Okay. Vettä. Joo. Vettä. Important word. No, no this. Tämä ei. Tämä. Vesi. Vettä. Anita. Okay. Joo. Sinä tykkäät. Sä tykkäät. You like. That's why important. Tärkeä. Joo. Kyllä. Joo. Vettä. Joo. Water. Vettä. Kyllä. Okei. Okay. Televisio. TV. Televisio. Tykkäätkö sä katsoa telkkaria? TV. TV. Anita. Joo. Ei? Okei. Okay. Joo. Mä tykkään katsoa. To watch. Katsoa. Joo. Telkkaria. Joo. Televisiota. Kyllä. Joo. Telkkaria. Televisiota. Joo. Okei. Okay. Movie. Anita. Movie. Joo. Mä tykkään katsoa elokuvia. Elokuva. Leffa. Elokuva. Joo. Elokuvia. Movie. Elokuva. Joo. Leffa. Elokuva. Kyllä. Yes. Movie. Joo, okay. tykkään katsoa elokuvia, kyllä. Entä tykkäätkö sä olla Facebookissa, Anita? Oh. Ei, olla, to be in Facebook, joo? Joo. Joo, okei, okay. Kyllä. Puhu, mä tykkään. Olla, to be, olla, Facebookissa, joo, Facebookissa, kyllä, surfata, olla, joo, olla Facebookissa, kyllä, okay. Joo. Ole minun ystävä Facebookissa, Anita, minun kaveri, minä ja sinä Facebookissa. Ystäviä, ystävä, friends. Joo. Joo. Okei? Joo, ollaan. How to say, let's be friends. Joo, joo. Kavereita, joo. Kavereita, kaveri Facebookissa, kyllä. Okei, joo. Valeria? Joo. Joo. No, kerro, että katsotko sä televisiota, katsotko elokuvia, oletko Facebookissa? Mä tykkään katsoa TV-sarjoja. Okei, okay. Kyllä. Suomenkielisiä, anteeksi, vai? Finnish? Suomenkielisiä, joo. Englanniksi, venäjäksi. Joo, joo. Entä elokuvia, leffoja? Katotko sä leffoja? Joo, mä katson leffoja joskus.
joskus. Joo, mistä sä katsot? Netflixistä, telkkarista? Netissä, joo. Mä katson elokuvia netistä. Uh-huh. Netistä, joo. Netistä katot, kyllä. Uh-huh. Joo. No entä Facebook? Mä en oletko käy, Facebookissa? Facebookia. Joo. En, sorry, mitä? Mä en? Mä en käytä Facebookia. Okei, okay. Joo. Miksi? Miksi Facebook? Mä en tiedä. It's not popular here. Kontakt. Oletko kontaktissa? Ei, mä käytän Instagram. Okay. WhatsApp. Instagramia, WhatsAppia. Okei. Okay. Kyllä, Instagramia ja WhatsAppia, mutta ei Facebookia, kyllä. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Snapchat? Ei. Ei. Okei. Okay. Kyllä. Kyllä. Entä toinen, Valeria? Minä en tykkää katsoa elokuvia ja joo. Mutta minä käytän Instagramissa, joo. Joo, käytän Instagramia, kyllä. Instagramia, entä Facebook, Valeria? Oletko Facebookissa? Okei, okay. Miksi? En tiedä, minusta ei toimi Venäjällä, ei. Okei, okay. Se ei toimi Venäjällä, voi olla. Ei voi olla, joo. Joo, okei. Okay. Oletko kontaktissa, Valeria? Ei. Okei. Okay. Ei mitään näistä. Okei. Okay. Kyllä, kyllä. Käytkö sä leffassa? Leffa? Minä. Sinema? Hmm? Ei. Ei. Puhu. Mä en. Minä en pidän. Joo. Katsomisesta elokuvista. Joo, en pidä elokuvien katsomisesta. En pidä elokuvien katsomisesta. Mutta suomalainen ei puhu niin. Suomalainen sanoo, mä en tykkää katsoa tai katsoa leffoja. Mä en tykkää. En tykkää. Joo, en tykkää katsoa leffoja. Mä en tykkää. Elokuvia. Leffia. Katsoa leffoja. Ja. Joo, elokuvia. En tykkää. Aha. Kyllä. Joo. Mä en tykkää. En tykkää katsoa elokuvia, leffoja. Joo. Uh-huh. En tykkää katsoa elokuvia, leffoja. Kyllä. Suomalainen puhuu. Uh-huh. Joo. En tykkää elokuvista. En tykkää leffoista. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Ja tämä ulkoilla. Joo. Viettää aikaa luonnossa. Luonto. Nature. Anita. Luonto. Joo. Okay. Onko sulla koira? Do you have a dog? Ei. Kissa? Anita. Kissa? Kissa. Ei. Cat? Ei. Okei. Okay. Joo. Mutta luonto, nature. Tykkäätkö olla? Do you like to be? Joo. Puhu. Tykkään. Mä tykkään. Joo. Olla. Hyvä. Olla luonnossa. Okei, okay, luonnossa. Luonnossa, joo. Tykkään olla luonnossa. Mm. Joo, kyllä. Luonto Suomessa, luonto on tosi kaunis. Nature is very beautiful. Oh, okei. Okay. Joo. Entä sinun kotimaassa, Anita? Home country? Sri Lankassa, onko beautiful, kaunis joo. Luonto? Yes. Joo, mm. on kaunis. Joo, puhu. Ma Sri Lankassa on?
kaunis. Sri-Lankassa on kaunis luonto. Luonto. Joo. Luonto, kyllä. Luonto, nature. Luonto, joo. To be, olla missä, where, missä, luonnossa. Joo. Luonnossa. Luonnossa, kyllä. Olla missä, luonnossa. Joo. Okei. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja ravintola, kahvila. Ymmärrätkö, Anita? Kahvila, kafe? Joo. Joo, ravintola. Tykkäätkö sä käydä kahvilassa tai ravintolassa? Rikon kanssa. Olis Riku. Joo. Mä? Mä tykkään. Joo. Käydä. To visit, to go, to käydä. Joo. Käydä. Okei. Ravintolassa. Ravintolassa, joo. Ravintolassa. Rikun kanssa. Kanssa. Kyllä. Rikun kanssa. Joo. Riku. Rikun kanssa. Kanssa. Joo. Okei. Tämä on signaali, Riku. Kannattaa käydä ravintolassa taas. Anita tykkää. Anita tykkää, kyllä. Hyvä. Valeria, kiitos Anita. Valeria, tykkäätkö sä käydä kahvilassa tai ravintolassa? Valeria? Joo, tykkään käyn kahvilassa tai ravintolassa, mutta minä tein sen harvoin. Harvoin. Miksi? Koska olen missä joka aika. Koko ajan. Koko ajan, anteeksi. Koko ajan. Ei mitään, ei mitään. Joo, olen töissä koko ajan. Work, work. Töi, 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 töi. Mun mies sanoo, töi, töi. Joo, kyllä. Entä toinen, Valeria? Toinen, Valeria, tykkäätkö sä käydä kahvilassa? Ei ole, Valeria. Ei ole. Ei ole. Okei. Kyllä. No niin. Anita? Joo. Idea. Idea on. Do you understand? Idea. Idea. Joo. Okay. Tämä oppitunti. Class. Joo. Mä tykkään. Mä tykkään. Joo. Okay. Ja mä en tykkää. Okei. Okay? Okay. I like. I don't like. Joo. Kyllä. Kiitos paljon. Joo. Kiitos paljon ja nähdään ensi viikolla sitten. Okei? Okay? Joo. Kiitos. Kyllä. Kiitos, kiitos, kiitos ja nähdään ensi viikolla. Joo. Joo, kiitos. Kiitos, nähdään.